koko haastehan niin kuin yrityspuolelle on nimenomaan se, että yrityksethän niillä on liian rajoittunut se tavallaan näkökulma siihen kuluttajille. Eli nehän pitää kuluttajia niin kuin ostajina. Ja mä oon joskus puhunutkin siitä jossain seminaarissa, että jos yritykset tommosena, minä ne käyttäytyy vaikka sit verkkokeskusteluissa tai verkossa ylipäätänsä, olisi ton tyyppisiä ihmisiä, ton luonteisia ihmisiä vaikka cocktail-kutsulla, niin nehän joutuisi olla yksinään tuon nurkassa. Että kaikki pitäisi niitä ihan ylityllisinä, niin kuin tyrkkyinä ja täysin niin kuin itsekkäinä niin kuin toimijoina siellä. Ja itse asiassa aika moni mainostaja alkaa tajua, että jos niiden pitäisi niin kuin miettiä, minkälaisena niitä pitäisi käyttäytyä, että kukaan jaksaisi heidän ympärillään olla, jotta he saisivat tilaisuuden myydä, niin se ehkä jo auttaa vähän niin kuin hahmottamaan sitä, että mitä yritysten pitäisi tehdä siellä. Eli kyllähän se niin kuin on siinä raadollisuudessaan ja vaikeudessaan niin kuin silleen omaa luokkaa, että siinä sä saat sen suoran palautteen välittömästi, sä saat, niin kuin, näet sen reaktion, sä näet muiden, kun kenen kanssa sä vaikka oot yhteydessä, näet muiden reaktion, niin monihan yritys on yksinkertaisesti jättäytynyt sen jälkeen, niin kuin alkutestien jälkeen pois siinä, kun ne on huomannut, että hetkinen, täällä ei toimitakaan heidän pelisääntöjensä niin kuin kanssa, että massamediahan on siitä hauskaa, että yritys sanelee itse pelisäännöt. Siinä ei paljon vastapuoli niin pääse sotkemaan sun sitä viestiä. Se, mikä niin kuin tekee sen haastavaksi, on siinä, että jos ajatellaan sitä massamediaa, niin se massamedia kuitenkin on lähtökohtaisesti yritysten, niin kuin, se mainoskatko esimerkiksi, se on yritysten territorio. Se on niin kuin heidän kotipaikkansa. He saa siellä tosiaan määritellä, mitä he tekevät, mutta nämä sanotaan vaikka sosiaalinen media, keskustelupalstat, niin siellä yritykset on täysin vieraita. Ne on niin kuin kutsumattomia tai kutsuttuja, niin kuin toivottuja tai ei-toivottuja vieraita. Ja silloin, jos olet vieraana jossain, niin sun pitäisi kunnioittaa sen kodin tavallaan, niitä asukkeja, sitä keskustelua, mitä ne käyvät keskenään ja minkälainen niin kuin se maailma on. Jos ajatellaan, että monesti tulee näitä, että ei sosiaalisen median tai näihin voidaan asettaa tavoitteita, eikä sinne voida laittaa myyntitavoitteita, niin sehän on ihan bullshittia. Se on vain erityyppistä myyntiä. Se, että sä kyselet ihmiseltä kokemuksia vaikka palvelusta tai päästät ne crowdsourcingin kautta osalliseksi jotain, sehän on parasta myyntiä. Nehän nimenomaan ostaa sen jälkeen, vaikka sä et ole siinä suoraan sanonut, että ostat tämä tuote. Paras tapa yksinkertaisesti positiivisesti muuttaa mielikuvia, niin kuin saada aikaa myyntiä, on tosiaan niin lähteä osallistaa niin kuin ihmisiä. Eli perinteinen, tämä nyt on tätä luentoja, mutta perinteinen, että sä mainostat yksisuuntaisesti asiaa, niin sillä on tietty vaikutus. Se massamediahan toimii erittäin niin kuin selkeiden lainalaisuuksien kautta. Mutta kun sä käännät sen toisinpäin, että sä vaikka ensiksi kysyt asiaa ja sitten sä tuot sen sun viestin vastauksena niin kuin siihen kysymykseen tai osallistutat ja muuta, niin se on vain tehokkaampaa markkinointia, eli todella positiivista. Ja kaiken lisäksi siitä tulee vielä näitä niin kuin sivuvaikutuksia, eli ne kokee ne ihmiset, että tämä puhuttelee tämä brändi minua paljon enemmän kuin moni muu, ja se antaa suojaa niille negatiivisille asioille, mutta ennen kaikkea se rakentaa sitä aitoa brändiä. Niin mehän ollaan viestitty esimerkiksi täällä kovin paljon sitä, että brändi on silloin heikko, jos se ei ole mukana tässä keskustelussa. Koska jos se on täysin niin kuin siellä norsunluutornissa, niin se on täysin alttiina kaikelle sille mielikuvien muuttamiselle. Mutta jos se on mukana siinä keskustelussa, vaikka se olisi passiivisena mukana, vaikka se olisi vain kuuntelemassa ja kirjoittamassa muistiin, niin se on jo paljon vahvempi brändi kuin sitten siellä niin kuin
siellä Norsunluutornissa yksinään suojellen sitä, että kaikki ilmentymät, mitä siitä brändistä näkyy, on täysin brand guidelineen mukaisia, niin ne on kaikkein niin kuin heikoimmat brändit. Ja nehän on niitä, mitä vielä 10 vuotta sitten oli kaikkein vahvimmat brändit. Eli nimenomaan silloin alkuvaiheessa meidänkin asiakkaita silloin lähti tavallaan niin kuin tämmöiseen keskustelupalstat oli ehkä se perinteinen muoto, niin siellähän jo ensimmäinen negatiivinen kommentti voi olla, että lopetti koko toiminnan. Eli ei ehkä nähty tavallaan sitä kokonaisuutta ja edelleen, ja nyt mä en liioittele yhtään, markkinointikampanjoita lopetetaan kesken kaiken yhden negatiivisen palautteen takia. Ja yhden. Voi olla, että sieltä tulee niin kuin 30 000 osallistuu ja yksi sanoo negatiivisen, niin ne lopetetaan. Niin jos kuluttajat tietäisi, kuinka paljon niillä oikeasti on valtaa niillä valituksilla, niin aika moni valittaisi vielä enemmän. Yksi semmoinen ihan megatrendi on semmoinen, että kuluttajat alkaa olla tietoisia siitä valuutasta, mitä heillä on. Eli se, että he suosittelee jotain tai antaa oman naamansa niin kuin Facebook-profiiliomaisesti, että minä tykkään tästä brändistä, olen sen fani, tai tosiaan osallistun vaikka sanotaan mainostajan crowdsourcingiin tai joku muu, niin ne alkaa olla tietoisia siitä, mikä arvo sillä on. Ja tietyllä tavalla me tullaan näkemään, että semmoinen pyyteetön niin kuin tietyllä tavalla osallistuminen ja muuta, niin tulee olemaan paljon vähäisempää jatkossa ja kohdistuu paljon harvempiin brändeihin. Eli tietyllä tavalla tässä on ollut jopa semmoinen, ja ehkä jatkuukin jonkun aikaa semmoinen kultainen aikakausi, jolloin siinä on vähän semmoista uutuuden viehätystä, että tuolla on tiskirättivalmistajia, jotka kutsuu crowdsourcingiin ja sitten siellä oikeasti on 1000 ihmistä, jotka kokeilee tiskirättiä ja kertoo seikkaperäisesti, niin kuin, mikä oli kokemus. Niin ei välttämättä ole enää niin helppoa tulevaisuudessa, vaan voi olla, että joutuu vaihdannan välineitä siinä niin käyttämään. Eli meidän semmoinen yksi teesi on, että kaikki sosiaalisen median vaikka tapahtumat pitäisi olla jollain tavalla kiinni reaalimaailmassa. Tai reaalimaailma vaikka mainonta niin kuin näkökulmasta. Eli se grandiosa esimerkki ei ole ihan hölmö, että sä niin kuin teet asioita, mutta sitten sä teet sen vipuvarren sit sillä massamedialla. Mutta nimenomaan näin päin, niin silloin se on uskollinen oikeasti sille asialle, mikä on niin kuin siellä asiakkaiden kanssa käyty läpi. Eikä se tunnu niin kuin päälle liimatulta, että sä eka keksit sen sun asian ja sit sä yrität tunkea sen sinne someen ja sit ne ottaakin sen eri päin sen vastaan. Aika moni yritys kokee sen aika opettavaisena, kun ne kohtaa oikeasti asiakkaansa. Siis moni yritys ei kohtaa asiakkaitaan ollenkaan. Ja jo se, että puhutaan vaikka fokusryhmähaastatteluista, mitä mekin tehdään paljon, niin jo se, että asiakas itse näkee, mitä niiden asiakkaat ajattelee niiden tuotteista tai miten ne ostaa, niin kuin kymmeniä kertoja siellä on niin kuin ihan, että ei tämä ole totta. Siis voiko ne näin? Että me ollaan, niin kuin, sanotaan vaikka me ollaan 10 vuotta huudettu, että jotain brändiattribuuttia ja niiden mielestä tämä on ihan eri juttuja, ei ole mennyt läpi ja tyyli, eihän me olla yhtään sellainen, mitä ne kuvittelee, tai siis niin, mitä ne kuvittelee ja sitten toisaalta mitä meidän nämä asiat ei mennyt yhtään läpi, niin se on kyllä aika tervettä. Se on todella tervettä niin kuin pysähtyä kuuntelemaan. Ja sittenhän sun on helppo niin kuin miettiä, itse jos me ollaan tässä tilanteessa, niin sit muutetaan siinä.